Täälläpä sitä ollaan. Jossakin Huitsun Nevadassa. Niin tämä on näitä Euroopan pohjoisimpia paikkoja. Tuossa kävi äsken tuon nyppylän takana, jossa tuolla niin on se Hamningsbergkö se oli se. Ja nyt on sitten tullut tänne. Tästä lähden vähän kävelemään tuonne. Siinä on semmoinen kivikehä on tuota jo. Enpä olisi tullut tänne, jos olisin tiennyt, miten huono on tuo tie. Voi hertsinkyykki. Kyllä tämän tavan autolle, niin kyllä saa ykköstä silmään laittaa koko ajan. Niin hirveitä monttuja. Olisiko joku maasturi olla? No, enpä kehannut tuossa 50 päästä kiennyttyä takaisin. Mutta tälläpä ollaan. Pikkuinen sateen uhka tuossa, mutta ei sen haittu varmaan. Varmaan jonkun tipaan tuossa aina heittää. Tässä pitää vähän murkinoja ja näitäpä sitten käymään siellä. Siellä. Kivikehä. Löytyyköhän se. Se on tästä lähdetään patikoimaan tuonne. Siitä se pitäisi olla semmonen järvi on. Se on aina hyvä kotitietokoneella kateilla, että ahaa, tuollapa olisi mukava käydä. Mutta sitten on kyllä niin, ei sitä teitä niin aina tiedä, että minkälaisia ne on. Mutta eipä mitään. Tämä on tämmöistä seikkailua. Joo, minäpä syön tuossa ja syön tuota, niin lähdetäänpä matkaan sitten. Kyllä, kuten vähän etiäinen oli tässä on tämmönen voimapaikka. Elikkä tämä kivikehän sisällä, niin tässä on tämmönen todella voimakas kohta. Pyöri. Ja sitten siinä on ne, taas nämä energiarenkkaat on sitten. Ja viimeisin rengas on sitten tuon kivikehän kohdalla. Tosiaan täällä on sitten semmoinen tasainen. Tai en tiedä, saattaa tietysti heitellä, mutta kuitenkin heituri näyttää voimakkaasti pyörii joka kohdassa. Saattaa tietysti olla semmoisia pieniä vaihteluja. Sitten siinä meni leilinjojen risteys. Kohta menee just tässä keskellä. Ja meni näin ja sitten menee nuin. Semmoinen paikka on tämä. Onpa se ollut kyllä milläkään ei ollut tuhansia vuosia sitten, niin tässä minkälaista seremoniota ovat pitäneet. On. Aika huikea on kyllä paikka. On, tänne oli kyllä, näkyy poroja tuolla olla. Poroja tuolla olla, vaan kahtomme löyttävät, että mikä ukko se siellä oikein on. Joo. Kyllähän tämä kiinnosti tämä paikka. Joo, minäpä näytän mistä mä tämän pongasin tämän joku. Minä en tätä netistäkään löytänyt. Tässä olisiko 10 vuotta sitten ylikin varmaan perheen kanssa käytiin tällä Varangin vuonolla ja sillä ostin semmoisen vihkosen, missä on näitä kaikkia kiviä ja tämmöisiä luonnon tekeleitä ja osa sitten tämmöisiä ihmisen tekemistä. Minäpäs näytän sen. Elikkä tämmönen kirja. Historian jäljillä Varangissa. Ja tämä on vielä suomenkielinen. Silloin onneksi ostin tämän ja täällähän on kaikki kerrottuna Varangerin vuonna ja nythän me ollaan ihan tuolla. Tuolla. Katsotaanpas mitä se tästä kertoo. Elikkä tässä.
Uhripaikka. Sylttevik, Vatnetjärven luona. Joo, tässä on opastettu, että miten tänne tullaan ja Siinä on kehän muotoinen uhripaikka. Kehän länsireunalla on 2 metrin levyinen aukko, ikään kuin kehään vievä portti. Jaa, säpäs. Eiku niin tuo. Joo. Kyllä, sieltä tulikin se levin. Kyllä, joo. Tämä on epätavallista verrattuna muihin kehän muotoisiin uhripaikkoihin. Näemme myös, että aukon molemmin puoli on suuremmat kivikasat kuin se, mikä muodostaa itse muurin. Kivet on otettu aukosta, kuten muidenkin tällaisten uhripaikkojen läheisyydessä kulkee täälläkin lukuisia poron polkuja ja muuttoreittejä. Ne ovat mitä todennäköisemmin sekä peurojen että kesyjen porojen aikaansaamia. Jaha, no niin, mutta tämmönen. Aika hyvät on ohjeet. Tuossa vaan paistaa aurinko tuossa kuvassa. Tässä ei nyt. Meille sattunut pikkuinen tämmönen sateisempi päivä, mutta eipä tässä mitään. Ja vähän tuottaa ihan kovaa rankkasaa ole. Joo, pitääpäs vähän fiilistellä täällä ja tämmönen Elikkä tässä on tätä muuria. Ja joo, tässähän onkin tämmönen leveämpi tämä juttu, niin ne on tuosta pungettuna tuosta aukosta. Ja samaten tuolla puolella. Kyllä. Kyllä ne on oikein tulkinut tuota. Elikkä täältä mennään sisään tästä ja onko tässä sitten joku semmonen uhripaikka, mihinkä on laittu? Sitten uhri. Voipi olla. Olisiko se päivä unien aika Katsotaanpas minkälaiset pöhinät se antaa
No niin, nytpä ollaan takaisin tultu. Sääkin korjautu tuota ja on niin mukava auringonpaiste, että tuossa ei ole itikoitakaan. Pikkuinen tuulenvede käypä tuossa. Joo, tämä paikka on tavallaan kutsunut jonkun aikaa, että on ollut mielessä, että täällähän sitä pitäisi käydä. Ja tuota. No, nyt se on tsekattu tämäkin. Jaha, sitten pitäisi lähteä seikkailemaan, taiteilemaan tuon huonon tien kanssa. Tässä on semmoinen pikkupätkä, aika huono hiekkatie. Ja sitten aika jännä on tuo asfalttitie, niin aika kapoinen on kyllä. Niin tuota. Minäpä pistän muutamia kuvia tähän loppuun. Niin tuota. Siitä tuota. Ja. Kyllä, ehtiä jostain majapaikka ja uusiin seikkailuihin.